Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Pelikans HPK:n aamutreenejä. Ollaan täällä RTK-areenan laukaisualustoilla ja katsotaan miten aamuvireys on lähtenyt käyntiin. Onko Pelsulla vielä vähän niin kuin unihiakkaa silmässä vai mikä on tilanne? Mutta hei, tässä on kuitenkin kauden kovimmat, kaudelle 24-25 kovimmat joukkueet. Siellä se on, Helminen 69, Helminen 97, Pelsu, joo. Mutta no, Pelsu painot pääsee hopeelle, mutta ei se mitään. Kyllähän se HPK ottaa voiton tänä vuonna. Mut hei, katsotaan miten Pelsu sipasee. Okei, lämpärin verkko on vedetty ja nythän me löydettiin tosta toi musta pleksi tohon meikäläiselle, niin siinä voi vähän niinku laskeutua, niin ei hajoa mailat eikä suojat sitten. Tuo on niin raaka asfalttia toi, mut hei, otetaan uudet vedot ja katsotaan miten Pelsu sipasee. Hyvä! Kotiyleisö, aaltoja! Ottakaa tästä! Hyvä! Kausi kun starttaa, pysykää silloin kanavalla, popcornikulhot kukkuroilleen ja pehmeä asento sovalta, niin sit se lähtee! Hyvä! Muistakaa! HPK!